lähtee pihalle, että tämmöset terveet tällä erää sitten, joo. Ei siinä kuule mitään, Maikki, tosi hienoa oli saada heittää kosoa sinunkin kanssa tälleen kotimaan kelin aikaan tämmöstä harvinaista herkkua kuitenkin, niin toivottavasti 73 ja vielä tosi hyvät viikonloput ja terveisiä täältä Lapista sinulle ja sinun perheellesi. Elikkä Koolinki oli siellä 56 Sykäneutta 152 ja operaattori Mr. Maikki. Ja täällä 56 Pappa Juliet OOP, operaattori Olli. Palataan, hei vaan, kiitos pätkästä. Joo, ei mitään kuule Olli. Kiitoksia paljon vaan pätkästä ja oli kuule tosi hienoa saada Kuso pitkästä aikaa, reilu 20 vuotta aikaa. Siitä on kun viimeksi ollaan juteltu ja tosi kommeita ja kyllä mä tuossa kuulin sua 31 jo pitkän aikaa, mutta siellä niin hirveet on tunku, että eihän sieltä tahdo päästä läpi, mutta hyvä kun vaihdoitte tänne, niin täällä niin on paljon rauhallisempaa, että täällä se kunnon tosi kusot tehdään täällä, että ei siinä mitään, että 5/9 sä tässä tuut ja välillä 5/7 ja välillä menee +20, että ihan komiaa raporttia tänne tuut ja pientä videoklippiä mäkin tässä koitan tässä vähän tällä kännykkäkameralla vähän ladata, niin että ei siinä mitään. Ja jos vielä kuulet, niin kerropa terveisiä sille Terolle SD156, että olisi kiva saada hänetkin joskus kanssa kuuluviin, että ei taida tällä hetkellä kaveri olla bändeillä, kun ei kuulu koolia, mutta niin koitetaan saada, jos saataisiin tämän kesän aikana SD156 kanssa, Tero kanssa juttuihin, olisi kiva päästä hänenkin kanssa juttuihin. Ja ei mitään, sinne kuule hyviä kesän jatkeita, jolle ei tässä nyt kuulla vielä kesän aikana, mutta toivotaan nyt, että kuullaan. Ja sinne vaan kaikki hyvää ja hyviä DX-kelejä ja kaikkea, että ei mitään. 7-3 vaan ja moikka moikka. Joo, kiitos vaan. Hei hei.